Ovet ruttuu. Ovet menee ruttuu tuolla nyt. Ymmärrän miksi. Äijä tulee mukana. No niin, metri on vielä. Etkö jaksanut pitää voi? Ei, kun on liukasta. Kyllä muuten. Vielä on 30 senttiä löysää. On aika hyvä siihen.
jatketaan tätä touhua. Ennen mistä helpovan kautta. Ja takaperhaa tässä oli suori tonne. Sitä se oli pitämättä se hallinne. Riiputti tähän. Totta. Meikkiä tää vaan. Hyvä liina kannattaa.
koska etu pyörii toisen päin, niin takan pyörii kallioon. Vähän vaan vasemmalle pakkia, niin mä luulen, että on muuta. Hyvä, siis. Ei oikeastaan edes tehdä oikeastaan. Vähän vähän rasioita, jäipä sitten. Mä oon vedänyt sen henkin oikein. Sitten varmaan koit luovuttaa paluulla. Ei, tää on luulta. Ai se kiinni. Paljon joka siellä. Hyvin kallis. Thank you.
Tulee tosi nätistä. Helposti joo. Tarpeeks ajoista katsotaan just peruttaa, jos muuten meni alatattu. Joo joo. Tämä ei oo kyllä kaukana. Konttarelle ei näitä näköisiä siellä ei oo kaukana. Oli tuolla kun toi yksi kaveri kerättiin jo. Palkoinen tutukin. Me käytetään tiiri heti ja tonne päin. Vai pitääkö olla tältä puolella vai? Peruta, peruta. Vielä vaan peruta. Peruta, peruta. Nousee hyvin tää toinenkin pää. Vaan reilusti peruta. Hyvä. Paljon yleisöä tänään. Ei kautta lähteä tuohon nyt sinne. Joo, ennen kuin pääsin tuosta. Varaa vaan siitä. Ei kallistu liikaa. Ei. Ei se kauhean pudotus ole. Nyt on jo maasta. Käydään vaan tonne jo. Vai mistä kautta se jotain oli? Ei toi sinisellä varmaan sitä alkaa taas maanvarat riittää. Toi pinkki ei tuu kyllä välttämään. En tiedä. Tee kivet päälle, jos käydä kaikki tänne. Mutta päätä ei ole kaikki. Älä valuta yhtään kaikki suoraan. Niin.
Hyvä. Täällä on pitkälti vittu. Mennään. Sieltä ensin rupee toipapettä. Täällä on aika hyvin. Just tulee. Siellä joku sahaa käyttää nyt. Tehdään uutta reittiä. Modifioidaan vähän. Mausta, kuvaa! Nousee kaikupyörä. Mene alaspäin.